sillä. Mikä sun nimi on? Urho. Urho. Hyvä. Ei muuten. Se on hiihtänyt koko viikko, niin mä ajattelin, että mä lähden hiihtämään. Eilen ja tänään. No se euro menee kuulemma Just. Ja ei oo, siellä on koko rahalla otat tietenkin. No en minä nyt jaksa niin paljon syödä. Onko tuolla mitä? Kahvia ja lettuva, mehu on ilmanen, mutta kahvia ja lettuva.